Torin nimi johtaa juurensa huumekaupasta. Tää on kakkosterminaali ja mun pitää mennä vitoseen. Kova tietä menee sille vitoseen. Mut se on Ruotsia. Muutenkin toi Ruotsi, aivan paska paikka. En tykkää ollenkaan. Siis ei helvetti. Katsotaan kyllä yhtään menoa. Tässä on halma. Ja täällähän saa polttaa tupakkaa niin sisällä. Voi vitsi, mikä mä sitä viiskattaa. Welcome to Narnia. En tiedä minkä takia ne antoi meille pinkin huoneen, mutta... Rambo! Minun nimeni on Rambo. Grrrr! Otti meikä rummu ja alkoi soittaa sitä ja sitten sanoi, että se on minun nyt. En mene välttämään. Haukki! Täällä ei saa mitään muuta ruokaa kuin sipsi. Meidän veli on kovaa sipsi. Temmaa täältä minä tulen. Kyllä on paha. Meillä on Kajaanissa tuli ainakin 20 saada. Yleisesti ottaen kaikki on mustiin pukeutunut ja tuolta tosi semmonen hiljainen meini. Yeah. Okei, okay, you gotta go now. Mä olen kuvittaa jo ihan tällä tavaraa. Kato, No. It's captain speaking. Se on ihana. Uni kaveri. Kyllä tässä teki projekti edes. Rakentaa uudet sähköt tähän. Tällaisia sähköjohtoja, jotka on niinku liitetty valmiiksi yhteen. Poltti koko paska, siis niin sanotusti. Mä syöttää meitä täällä kuin hullut. Tunkee riisiä suuhun. The hello's camera. Hello! Aikalainen. Vai pesää. Tämä tässä on Timpat! Minä olen se Timo, joka antoi. Nice to meet you, Timo. Hilari. Hilari! Hilari, help!
Come? Ei tuu muuta kuin Malesia. No parempi.